Moro, mä oon Tere Mallahti, kokoomuksen kansanedustaja ehdokas Uudelta Maalta. Ja mulle on aika monesti sanottu, että älä viitti sohia omaan pessään, koska voi tulla aika tukalat paikat. Mutta mulle kokoomus on ollut aina semmoinen puolue, että sitä voi kritisoida, jos siihen on jotakin syytä. Ja nyt mun mielestä viime aikoina on ollut vähän liikaa syytä. Ja muutama juttu läpi. Ihan ensimmäinen homma oli, kun meidän puolueen puheenjohtaja Petteri Orpo sanoo kokoomuksen, että, että ää, elinkeinoelämän, <laughs> elinkeinoelämän keskusliiton puheenjohtaja paneelissa, että perussuomalaisten kanssa ei ruveta hallitusyhteistyöhön ensi vaalikaudella. Miksei? Mikä järki on paaluttaa etukäteen, että joku puolue suljetaan kokonaan hallitusyhteistyöstä pois, kun me ei edes tietä, keitä siellä on eduskuntaryhmässä, mitä asioita ne ajaa, mitkä on kynnyskysymyksiä mitkä ne diilit tulee olemaan. Täysin järjetön poliittinen liikku. Ja eniten mua ihmetyttää se, että jokainen, joka on koskaan jutellut kokoomuslaisen kenttävään, puolueaktiivien, kaikkien muiden kanssa, tietää, että kokoomuslaisilla ei yleisesti ottaen, suurimmalla osalla, ei ole mitään ongelmaa tehdä yhteistyötä perussuomalaisten kanssa, jos ne tavoiteltavat poliittiset asiat menee jollain tavalla yksi ja päästään vetämään yhtä köyä. Ja ihan samaa sanotaan, että havaintoa todentaa iltalehden tekemä kysely kokoomusvaikutteille, jossa yli 60 pinnaa kokoomusvaikutteista sanoo, että tämmöisellä ei ole mitään estettä. Joten miksi lähteä paaluttaan näin tavallaan kenttävään toiveiden mutta, mutta myös niin vaalistrategisesti niin täysin hölmöllä tavalla? En ymmärrä. No sitten... Tuli Esperiker ja hoitajamitoituskohu, ja kokoomus oli helvetin hyvin mun mielestä Alusta lähtien sitä mieltä, että ei mitään kiinteitä hoitajamitoitusta, vaan ä, hoivan laatu täytyy taata laatukriteerillä. Ja se voi tarkoittaa yli 0,7 hoitajaa per hoidettava tai se voi tarkoittaa alle, riippuen täysin potilaiden tilanteesta, hoitolaitoksesta ja niin edespäin. Ja se oli täysin perusteltu kanta. Keskusta taipu paineen alla ja sitten alko, vasemmistosta vyörytettiin, niin yhtäkkiä alkoi selittely ja sitten, sitten Orpo julkaisi jonkun aivan niin omituisen tota, kirjelmät, miksi sitä nyt oikein voi sanoa, jossa, jossa sitten vähän niin kuin pyöriteltiin, että no ei haluta numeroita eikä desimaaleja, mutta halutaan kuitenkin hoitaa mitoituslakia. Esimerkiksi kokoomuslaiset ei oikeasti tajuttu, että mitä siinä julkilausumassa oikeasti sanottiin. Ja se meni semmoiseksi se selittely, että, että jopa verkkouutiset on poistanut tänne Tän uutisen, jossa tästä asiasta kerrotaan, koska siinä oli niin vähän järkeä siinä koko systeemissä. Miksei vaan voinut sanoa, että me ei haluta kiinteitä hoitajamitoitusta, vaan me halutaan laatukriteeri, jonka tota, toteutumista seurataan aktiivisesti ja sillä tavalla taataan vanhuksille hyvä hoito. Kiinteä hoitajamitoitus on yhtä järjetön kuin laittaa kaikkialle Suomen teille sama nopeusrajoitus. Kaikki ymmärtää, ettei homma toimi sillä tavalla. No sitten, Sa kun, niin kuin joululahjaksi Sanna Marin ajoi itsensä paitsi on, kun ensin huus tästä hoitajamitoituksesta ja syytti kokoomusta, että ovat torpaneet joskus aikanaan hoitajamitoituksen. Ja hän oli itse, itse Sanna Marin kaikkien näiden puheiden jälkeen, ää, tai no oikeastaan ennen, mutta kävi ilmi jälkikäteen, että hän itse on Tampereen valtuustossa ää, äänestänyt hoitajamito- se hoitajamitoituksen alentamisen puolesta. No sitten alkoi tietenkin syyttely, että no kokoomus on pakottanut ja kokoomuksen takia jouduttiin äänestämään näin. Ja paskan marjat, tamperelaiset kokoomusvaikuttajat kyllä korjas marinia ja taas, taas ollut herkullinen vaalijuttu. Herkullinen keissi, jossa virkaa tekevä demaretten puheenjohtaja maalaa itsensä nurkka. Mutta ei. Sitten tuli kokoomusnuoret ja tyritään hommaa ihan täysin. Siis lähetä palaa saippua Sanna Marinille kerätään saippoja ja viemässä demaretten Ihan oikeesti. Ei tää vittu mitään muuta kuin nettikiusaamista. Tää, siis tää on paskinta, mitä mä oon pitkään aikaan näen. Ja mun mielestä tää on niinku tosi harmillista, koska mä tunnen niin pitkän liudan kokoomusnuoria, ja mä siellä kokoomusristeilyllä muutama viikko sitten juttelin kymmeniä kokoomusnuorten kanssa, ja kaikki on aivan vittu partaveitten terävää, timanttista porukkaa, fiksuja, ahkeria, Kaikilla tavalla niin parempia versioita meistä vanhemmista kokoomuslaisista, mutta sitten tämmöinen rima -alitus. Ihan oikeasti. Tässä ei ollut mitään järkeä ja nyt aseet on taas poliittisen vastustajan käsissä. Ei hyvä. No sitten kun kirsikkana kakussa, niin oikeusministeriä, jota johtaa kokoomuslainen Antti Häkkänen, julkaisee tämmöisen, no kattokaa. Nyt löydetään. Tiesitkö muuten, että vihapuhe voi olla myös rangaistava teko. Jos epäilet rikosta, ilmoita poliisille. Tämäkin on ehkä, että kun tästä vihapuheesta on puuttu niin paljon. Oli nämä kokoomuksen vihapuhetyöryhmät ja nyt on tämä. Ja... Kun tosiasia on se, että vihapuhe ei ole mikään juridisesti validi termi. Sen sisältö ei ole määritelty eikä sitä löydy mistään lakikirjasta. Miksi me Miksi, me, miksi, oikeusministeriö, jossa pitäisi tietää eniten näistä asioista, käytetään tämmöistä täysin subjektiivista termiä. No miettikää, jos Twitterissäkin puhuta, porukka sanoo, että heitä kohtaan vihaa puhutaan, kun joku kehtaa kritisoida heidän näkemystä, tai, tai jonkun naisen mielipide perustellustikin kyseenalaistetaan, tai, tai joku saamelais, Juukendi-aktivisti sanoo jotakin tyhmää ja sitä kritisoi. Ja kaikki on aina vihaa puhetta. Ja nyt tämä on ministeriön omalla videolla. Termi, jota ei ole juridisesti määritelty. Nyt Jumala ota järki Ihan oikeasti. Viikosta toiseen, viikosta toiseen tai päivästä jopa toiseen tulee tämmöisiä ihan samanlaisia. Ja sitä voidaan sitten tietysti miettiä, että no vaikuttaako tämä kannatukseen vai eikö vaikuta tämä nyt voi olla tämä tänään julkaistu tilasto tai kalluppi, jossa kokoomus otti reilu kaksi pinnaa tai prosenttiyksikköä takkiin, niin tähän voi olla sattuma tai se voi olla, että se ei ole sattuma. Mutta kun musta tuntuu, että kokoomus tekee politiikkaa, on tehnyt jo pitkän nimenomaan kannatuksen takia. Ja niin mun mielestä meidän pitäisi tehdä aatteen takia. Meidän pitäisi pystyä perustelemaan äänestäjille, että miksi se, mitä mieltä me ollaan, on oikein. Tässä on syyt A, B, C ja D, ja nämä on perustettu näillä näillä ja näillä faktoilla. Ja kun me tehdään näin, niin kuin me ehdotetaan, niin tästä maasta tulee parempi kaikille. Tästä maailmasta tulee kaikille parempi. Mutta nyt tuntuu, että, että minkä tahansa somekohun tai mediakohun tai jonkun mukana, niin aina lähdetään vähän kääntämään takkia tai pelätään, että oi, no nyt joku ei äänestäkään meitä. Tai, tai että mitä hän nyt ajattelee meistä. Kyllä meidän... Niin kokoomuksen puolueen toiminta täytyy olla aatteellisesti vankalla kivijalalla. Ja mun mielestä se on semmoinen perusporvarillinen äh, markkina- ja arvoliberalismi, jonka ytimessä on se, että me mahdollistetaan ihmisille vapaus tehdä töitä, vapaus parantaa omaa elintasoa omalla työllä, vapaus elää, elää tuota, haluamallaan tavalla, rikkomatta muiden vastaavia vapauksia ja niin edespäin. Siitähän meidän pitäisi piettää kiinni. Eikä tuijotella näitä helvetin palkkeja tai miettiä, että mitä joku demaari tai vasemmistoliittolainen tai vihreä tai joku vittu anonyymi twitteristi on me meistä mieltä. Miten tämä on mennyt tämmöiseksi pelleilyksi? Mä en niin tajua. Nyt on aika ottaa itteen niskasta kiinni. Lakata välittämästä vähän liikaa siitä, mitä muut on meistä mieltä. Ja ruveta painottaa niitä oikeasti tärkeitä asioita. Korjata se meidän... Uh, meidän maahanmuutto tuota kanta. Otetaan se järkevä kanta, että, että tuota, tänne voi tulla töihin ja meillä on tietyt resurssit, jonka puitteissa me voidaan kotouttaa, mutta me ei voi pelastaa koko maailmaa. Alennetaan työverotusta, helpotetaan yritysten perustamista, liiketoimintaa, vähennetään yritysten verotusta, mahdollistetaan työllistäminen, yritystoiminta. Semmonen, se on niin kuin normaali, normaali elämä, puretaan alkoholilakia ja näin edespäin. Tehän siitä teema meille. Rumutetaan sitä, kuinka helvetin hyvin työllisyys on kehittynyt ja kuinka pieneksi työttömyys on tippunut, kun kokoomus on ollut nyt hallituksessa ja on toteutettu niitä kokoomuslaisia ä, politiikan prinsiippejä. Kun me pystytään siihen, niin ei nyt jumalauta alennuta semmoiseen halpamaisen ja populistiseen suosion kalasteluun. Meidän aate kestää sen, mitä tuolta tulee vasta. Ihan takuu varmasti. Nyt vaan itteen niskasta kiinni. Aurataan latu auki ja ei muuta kuin voittajana vaaleihin. Ei mitään, palataan asialle. Se on moro.